Onko ratkaisumyynti tullut tiensä päähän? Kehitys on vienyt meidät tuotemyynnistä palvelumyyntiin ja sitten ratkaisumyyntiin. Mutta nyt näyttää siltä, että ratkaisumyynti ei enää toimi. Jokainen meistä saa niin monta myyntipuhelua, että suojaudumme jo myynniltä. Myyjä on joutunut hintakilpailun bulkkinurkkaan. Mikä avuksi? Asiakas ei ole kiinnostunut myyjän vakioratkaisusta. Hän haluaa saada täsmäavun omaan ongelmaansa luotettavalta henkilöltä. Myyjän kannattaa siksi siirtyä problem salesiin, eli laittaa 5 kertaa enemmän aikaa asiakkaan ongelmaan. Silloin asiakas kokee, että hän on tyrkkymyynniltä suojassa. Syntyy luottamus. Ei pidä heti siirtyä kertomaan ratkaisustamme. Ei myyntikalvoja, vaan kuuntelua ja kysymyksiä. Miltä tuo kuulostaa sun maailmassasi?